No niin, lupasin tehdä videon tuosta Comma 4 laitteesta, joka on minulle tässä Hyundai Ioniq 5 autossa vuosimalli 22. Ja tosiaan niin kaikissa ohjeissa neuvottiin laittamaan se mahdollisimman keskiviivalle autoa, mutta ajattelin laittaa sen vähän huomaamattomammin eikä estä näkymää, niin se on nyt tuossa aika yläreunassa. Asennus oli hyvin yksinkertainen, eli tuon normipeilin kotelon, kun tuolta aukaisee, niin sinne liitetään sitten vaan välijohto sinne auton omien johtojen väliin. Eli fyysinen asennus kesti noin 5 minuuttia. Ja yllätys minulle oli ainakin se, että mitään ODP-palikoita ei tarvi, ei virtajohtoja, ei nettiyhteyttä. Eli se toimii ihan suoraan tuosta laittamalla. No, ohjelma-asennuksissa ja muissa, niin sitten mä kytkin sen ensin koti-wifi-verkkoon ja ChatGPT:n tekoälyn avulla sitten tein kaikki tarvittavat muutokset, mutta tämähän tunnistaa auton, ikään kuin parittaa sen tuon laitteen kanssa, ja suurin osa kaikista asetuksista oli niin kuin ihan alkuperäisasetuksilla. Siellä on paljon hienosäätöä, mutta mä en ole muistaakseni sinne nyt oikein mitään muuta tehnyt kuin että joku vilkku näkyy tuossa pikkunäytöllä. No, mikä tää laite nyt tosiaan on, niin se on semmoinen kuin Comma 4, eli jenkkiläinen. Ja tämä versio on nyt ollut markkinoilla viime vuoden loppupuolesta lähtien. Mä tilasin sen helmikuussa ja toimitusaika oli 4 viikkoa, koska silloin oli niin kuin tuotantolinjat tukossa, että nyt sen vissiin parissa viikossa saa. Laitteen hinta oli $1,000, oliko se nyt 999, eli euroissa pikkusta vaille 900, ja sitten kun siitä tietysti tullit piti maksaa, niin noin 1100 euroa tuli sitten kokonaishinnaksi. Ohjelmisto, mikä tuolla on, niin voit valita itse, eli tämän Comma itse niin kuin suosittelema ohjelma on tämmöinen kuin Open Pilot, ja sitten minulla on tässä semmoinen kuin Sunny Pilot, joka on pikkusen kehittyneempi. Et tuolla sanotaan netissä, että se Open Pilot on niin kuin ikään kuin pommin varma, ja sitten Sunny Pilot on tämmöinen, jossa tuodaan näitä uusia kehityksiä, jotka ei ole välttämättä aina niin pommin varmoja, mutta esimerkiksi itse en ole huomannut kyllä minkään näköistä häikkää siinä. Et siinä nyt tuo peruslaitteen esittely, ja mä koitan nyt tämän kännykkävideokamerani asentaa sillä lailla, että näette vähän tietä ja näette vähän käsiä ja jalkoja, ja käydään ajamassa pieni lenkki tuossa hetken päästä. Laite tosiaan käynnistyy, kun auto käynnistyy, ja ehkä semmonen minuutti puolitoista menee, kun se niin kun saa itsensä aktivoitua kuntoon, ja sammuu tietysti silloin, kun auto sammuu. Varsinainen toiminta käynnistetään tuosta vakionopeussäätimen painikkeesta, eli mä vielä ajan itse, mutta nyt mä napautan tätä vakionopeussäätimen painiketta, ja se otti nyt sinne 30 nopeudeksi ikään kuin tähän adaptiiviseen vakkariin. Tuosta näytöltä voi nähdä tommosen vihreän viivan. No, sen verran vielä tuosta laitteesta ja sen hankinnasta, että aikaisempi versio oli tämmönen kuin Comma 3X, joka oli tommonen kännykän kokoinen ruutu tuossa näyttönä. Ja vähän mä mietin, että olisi kiva katsoa semmoista isompaa ruutua, mutta käytännössä ton unohtaa koko näytön sitten, kun sillä vähän aikaa ajelee. Eli nyt me
mennään koko aika ilman käsiä tässä eteenpäin. No sitten sitä 3X varmaan saisi vähän halvemmalla käytettynä, moni vaihtaa tohon 4. Ja toinen mikä on mahdollista sitten ostaa Euroopasta, niin joku virolainen firma tekee vastaavaa, mutta siinä käytetään noiden kännyköiden komponentteja, kun se on kasattu. Ja ymmärtääkseni se ei ole niin tarkka esimerkiksi kameroiden kanssa, mutta hintaa on noin 700 €, ja silloinhan ei tule mitään tulleja eikä muita. Nyt tää liikenneympyrä mennään tällainen vähän niin kuin arpomalla. Eli tässä mä joudun auttamaan käsillä. Mutta sitten taas kun päästään tämmöiselle selkeän näköiselle suoralle tielle, niin täällä taas mennään näin ihan ilman käsiä. No kaupungissa voisi käyttää tätä adaptiivista vakkariakin. Varsinkin jos on ruuhkaa, niin silloinhan se pysähtyy itse ja pienen pysäyksen jälkeen jopa lähtee itse eteenpäin. Mutta se ei huomioi nyt esimerkiksi punaisia valoja, ei osaa pysähtyä. Joten hyvin usein sitten täytyy painaa jarrua ja sitten tulee semmonen tilanne, että ei oikein muista, vaikka se nyt tuossa HUDissa näkyy, että onko se adaptiivinen päällä vai ei, mutta useimmiten mä itse ajan kaupungissa ihan jarrulla ja kaasulla, niin ei tule niitä tämmöisiä paniikkitilanteita, että joku pysähtyy eteen ja muistelee, että siellä on adaptiivinen päällä ja se ei sitten hiljennäkään, niin tulee kurttuja peltiin. No nyt mä ajan tässä tosiaan tätä kaupunkitietä ja kohta mennään tuohon pienilenkkitekeen moottoritielle, jossa se on käytännössä niin kuin 100% toimiva moottoritiellä. Et kaupungissa sä joudut auttamaan sitä. Ja mullahan on niin kuin kädet yleensä kun mä ajan, niin ne on polvilla tässä, että hyvin lähellä sitä, että pystyy niin kuin tarttumaan tarvittaessa heti rattiin myöskin maantiellä. Laitehan seuraa myöskin silmiä, eli jos vähänkään rupeat kattoon kännykän viestiä tai muuta, niin kyllä se rupeaa herjaamaan, että nyt ihmeellisesti kiemurtelee tämmöisessä, kun vaihdettiin tämmönen liittymäkaista, mutta kohta mä näytän tossa, miten toi kaistanvaihto toimii. No sen verran, että mulla on tässä autossa HDA2, eli tää Highway Driving Assistant, joka vakionakin pystyisi vaihtamaan niitä kaistaa, niin silloin tämä toimii tässä tosi hyvin. Ja tämä pystyy niin kuin hyödyntämään näitä auton omia kameroita ja antureita ja muita tosi hyvin tällä versiolla. Että jos ostatte tämmöistä laitetta, niin pitää siinä ostotilanteessa tietää, että onko HDA2 vai eikö ole. Se on eri johtosarja, joka sinne tulee silloin. Mutta näinkin jyrkät mutkat onnistuu aivan vaivattomasti. Ei ole mitään ongelmaa. Ja tästä vilkutan vähän, että mihinkä suuntaan ollaan menossa ja vähän autan rattia kertomaan, että minne päin ollaan vaihtamassa kaistaa, niin se vaihtaa automaattisesti itse. Nopeusrajoitukset se osaa vaihtaa itse. Se ensin kysyy muutaman kerran, että haluatko, että vaihdetaan, ja sen jälkeen kun se oppii, että sä haluat sen vaihdettavaksi, niin silloin se vaihtaa itse ne rajoitukset. Mutta tässä mennään niin kuin todella vakaasti. Joskus se lähtee vähän vatkaamaan, mutta sitten kun pitää ratista kiinni hetken, niin se rauhoittuu. Eli mä oon joskus ajanut Heinola-Jyväskylän väliin sillä lailla, että en ole koko matkalla koskenut polkimiin enkä rattiin, että Vaajankosken liikenneympyrässä sitten joutuu koskemaan. Nyt mä
liikkeelle liittymään. Vilkku, pikkusen osoitus minne päin. Ja nyt taas mennään ilman käsiä täällä. Otan makkarin pois päältä, ettei mennä mutkasta läpitte. Ja tosiaan kun mä puhuin sitä Heinola-Jyväskylän välistä, niin silloin sattui olemaan, että edellä meni auto, joka reagoi niihin 80 pätkiin ja kameroihin tosi hyvin, niin sitä seuraten niin oli todella vaivatonta matkantekoa. Ja jos mietitään, että onko tämä vaarallisuustekijä vai turvallisuustekijä tämä laite, niin mä oon ilman muuta sitä mieltä, että se on turvallisuustekijä. Että itellä ainakin, nyt on ikää jo 70, niin jos rupeen säätelemään radioa tai jotakin, niin kyllä se auto lähtee harhailemaan, mutta tämä nyt pitää itse kaistella aika hyvin. No tuossa mutkassa huomasin, että mä piti taas pikkusen niin kuin ohjata oikealle tielle tätä, eli näyttää minne päin ollaan menossa. Ja tuolla pikkunäytössä on tommoset pallurat, jossa se näyttää, että kuinka selvillä hän on tästä reitistä. Eli siellä on eri värisiä palluroita ja sitä nyt jos haluaa seurata, niin voi seurata, mutta kun sen logiikan on oppinut, niin tosiaan ei tota näyttöä tarvitse seurailla. Koko aika mennään tässä nyt sitten ilman käsiä. Ja tosiaan tää toimii ihan jopa hiekkatiellä. Meillä on mökkitie, on hiekkatie, niin kyllähän siellä nyt mielellään itse ohjaa, mutta niin kun, jos sen antaa mennä, niin sanotaan, että 80% se tommosella kapealla hiekkatiellä menee. Että sitten jos on niin kun joku vähän jyrkempi mutka, niin kyllä se sitten joutuu niin kun, tai sitä joutuu auttamaan. Mutta tässäkin, että jos mä ajaisin ton toisen auton perään ja laittaisin vakkarin pikkusen nopeammalle kuin mitä ajetaan, niin ei mun tarvis koskea edes polkimiin. Mutta kyllä mä tosiaan tässä kaupungissa olen sen niin kuin käytännössä aina ajan tulla omalla jarrukaasusysteemillä. Mutta jos on paljon ruuhkaa kaupungissa, niin silloinhan se toimii. Koska se seuraa toista autoa, toinen auto pysähtyy punaisiin tai risteykseen. Ja jos olet hetken pysäyksessä, niin sitten tää niin kun, mittaristoon tulee, että paina kaasua tai reset-nappulaa jatkaaksesi. Ja myöskin se sitten antaa pienen piipahduksen, kun se huomaa, että valo vaihtuu tai edessä oleva auto lähtee liikenteeseen. Et jos kerkee nukahtaa siinä risteyksessä autollessa, niin se herättää siinä sitten pienellä piippauksella. Yksi päivitys on tullut nyt tämän kevään aikana. En huomannut mitään isompaa eroa siinä. No, pikkusen järkevöity tämä, olikohan se nyt sitten Sunnypilot Link-sivusto. Eli jos mä haluan säätää tai päivitellä, niin mun kansi ottaa se wifi-verkkoon ja sitten ikään kuin luoda linkki sen sivuston ja laitteen välille, tai automaattisestihan se siellä niin kun näkyy, kun se on kerran tehty. Ja sit tosiaan niin tuolla tekoälyn avulla mä niin kun on saanut tolkkua siitä, että mitä ne kaikki valinnat siellä tarkoittaa. Tää välillä ajaa pikkusen liian oikealla, eli sen pystyisi säätämään ymmärtääkseni ihan 5 sentin tarkkuudella, että millä kohtaa se kaistalla menee, mutta en ole ruvennut säätämään. Nyt mä pikkusen ohjaan tänne reunaan, kun mennään tuohon keskustaan ajamaan pieni lenkki. Ja tämmöisissä mutkissa tosiaan joutuu itse ohjaamaan. Mutta siitä tää on jännä, että ei niin yhtään tunnu vastustavan, vaikka mä itse ohjaan. Et mä en niin huomaa siinä ohjaustilanteessa, onko tää edes päällä koko laite. Ja
Ja monttujahan se ei osaa tietysti kiertää, että jos mä nyt käsin ajasin, niin mä pikkusen nuo kaivon kannet kiertäisin vasemmalta, mutta nyt en sitten näin demoajelussa rupea kiertelemään. Sitä adaptiivista vakkaria ei saa päälle paikallaan ollessa, mutta heti kun auto liikkuu, niin voi niin kuin laittaa, että mä voin nyt tosta resetillä laittaa ja panna sille vaikka 50 vauhtia, niin katsotaan vähän, että miten se nyt reagoi, kun tuolla auto menee eellä. Eli mulla on tuo adaptiivisen vakkarin etäisyysasetus niin kuin normisti, niin 1 pykälä siitä kaikkein kauimmaisesta, koska mä haluan ajaa rauhassa, en roikkua kenenkään persiissä. Mutta täällä kaupungissa se kuitenkin silläkin asetuksella, niin se pysähtyy hyvin lähelle sitä edellä ajavaa. Eli nyt mulla on niin kun jalat koukussa myöskin täällä. Tosin kaupungissa ne nyt tietysti on käytännössä siinä polkimen vieressä, että jos jotain sattuu. Mutta tässä niin kun nähdään se, että kun tuo edellä ajava auto pysähtyy, niin miten tää sitten reagoi. Nyt se huomautti, että pay attention, eli kiinnitä huomiota ajoon. Mä jollain lailla kattelin jonnekin muualle. No nyt se automaatikkue pysähtyi ja nyt se automaatikkue lähtee, koska oli näin lyhyt pysähdys, mutta jos se olisi vähän pitempi, niin se olisi sitten kertonut, että paina kaasua, että päästään lähtemään jatkamaan. Aha, täällä tuleekin tämmönen kiertotie, mutta ei se mitään, mennään vähän pienemmälle tielle täältä näin. Eli tää vakkari adaptiivinenhan on innoittava tämmöisissä mutkissa ja liikenneympyröissä, kun se edellä ajava auto karkaa siitä edestä pois. Rupeaa kiihdyttää vähän omia aikoja, mutta nyt koko aika mennään ilman käsiä täällä. Kaupungissa kyllä noita niin kuin kanttareita täytyy varoa, että ei se sitten mene niin kuin rikon vanteita ja renkaita. Mut poiketen siitä omasta lane assistantista, niin tämähän ei kaipaa niitä viivoja. Se ymmärtää ton tekoälyn avulla, että millä kaistalla ja missä ollaan. Ja tosiaan tätä on niin kuin mahdollisuus hankkia yli 300 eri automerkkiin tai malliin. Taas meni pikkusen liian läheltä niin autoin tuossa. Ja nyt kun tuo auto meni pois tieltä, niin nyt mä otan tän jarrulla pois ton adaptiivisen vakkarin, että mä pystyn itse kontrolloimaan nopeuden täällä. Niin tosiaan näihin korealaisiin tää on ilmeisesti kaikkein toimivin. Ja ymmärtääkseni just tää Ioniq 5 on yksi niistä parhaista, missä tää toimii. Mutta Toyotaan on myöskin jonkun verran videoita tuolla YouTubessa. Ja jossakin toimii paremmin, jossakin huonommin. Ymmärtääkseni 2025 eteenpäin tähän Ioniqiinkaan niin ei virallisesti ole saatavilla tätä. Et siinähän vaihtui toi käyttöjärjestelmäsysteemit, mutta mikäli mä nyt ohimennen luin jostakin, niin kikkailemalla se on saatu toimimaan myöskin niissä uudemmissa versioissa. No se mitä mä kuvittelin alkuun, että tässä tulisi se samanlainen FSD niin kuin Teslassa on, eli itse ajava navigointi, niin sitä on tehty tähän, mutta se jätettiin kesken, kun ne lähti virittelemään jotain muuta tähän enempi. Ja mä pikkusen epäilen, että ei se ainakaan samanlaisena tule kuin tuo Teslan versio. Ettei se pysty tuolla kameramäärällä niin käsittelemään niin paljon asiaa.
luulisin. Mutta tämmöisenä tää on mahtava. Mä oon ajanut tällä nyt varmaan joku 4000 kilometrin paikkeilla ja paluuta vanhaan ei ole. Et se on niin paljon rentouttavampaa ajaa tuolla tien päällä. Niin. Kuitenkin täytyy nyt muistaa, että koko aikahan sinä oot tässä niinku vastuussa. Ja ymmärtääkseni tämä ei ole niinku millään hyväksyttyjen listalla, mutta ei ole myöskään kiellettyjen listalla. Varmaankin katsastukseen voi irrottaa tuo johdon tuolta ja ehkä huoltoon, jos menee. Tästähän mulla loppuu takuu tämän vuoden lopussa, mutta jos nyt tulisi jotain takuujuttuja, jotka on jollain lailla kytköksissä noihin turvakamerajuttuja ja muuhun, niin niillä olisi hyvä peruste sitten kieltää se takuun korvaaminen. Niin ehkä parempi, ettei lähde ärsyttämään ketään. Tässä ollaan nyt punaisissa ja hyvin usein se sitten kun vaihtuu vihreäksi, se pikkusen kilauttaa, että lähdepä menee eteenpäin. Et se on tulossa nyt varmastikin seuraavissa päivityksissä tämä, että se osaa pysähtyä. Nyt pikkusen klinkahti jo. Niin osaa pysähtyä stop-merkkiin ja punaisiin valoihin. Se nyt on suht helppo ohjelmoida. Helppo, mutta näin käyttäjän kannalta. Sitten siellä säädöissä oli tämmöistä niin kuin aggressiivisempaa ajotyyliä ja medium. Taas se kilahti, että lähdepä liikkeelle. Mutta mulla on se nyt sillä niin kuin sanottu herrasmiesmallilla. Ja tää on älyttömän tasasta tää niin kuin meno. Ja ekomoodillahan mä oon ajanut itekin niin kuin käytännössä aina, koska ei niin kuin niska niksaha kun lähdetään valoista. Ja toisaalta ymmärtääkseni toi ekomoodikin on se, että sitten jos polkaisee niin kuin ihan kunnolla pohjaan, niin se ottaa ne tehot sieltä kuitenkin sitten irti. Niin itse tykkään ainakin tosta ekomoodista. Mutta se on niin kuin auton ekomoodi ja nyt sitten myöskin tuossa Komma 4 on mahdollisuus säätää sitä, että kuinka aggressiivisesti se käyttäytyy. Ja niin kuin varmaan nyt tuossa kuvassa näkyy, että käytänkö mä käsiä vai en, niin en mä nyt tässäkään kaupungissa ole paljon käyttänyt. Ja tää on sinne rajoilla just tän tyyppiset. Ei oo ihan selkeä se reitti siellä mitä mennään. Nyt jos mä painan resettiä tossa, niin mulla on nyt sitten 54 on tuolla adaptiivisessa vakkarissa ja nyt mä en sitten koske niin kuin myöskään noihin polkimiin. Et jos miettii, niin se on ihan käyttäjäkysymystä, käyttääkö kaupungissa adaptiivista vai ei, mutta se toimii ihan pienilläkin nopeuksilla. Kun muistaakseni tää nyt sitten toi vakioadaptiivinen vaati jonkun määrätyn nopeuden ylitte ennen kuin se lähti toimimaan. En ole varma, että muistanko tästä vai muistanko jostain vanhasta autosta sitä. Tässä taas vähän varmuuden vuoksi auton olisi toiminut ihan ok, mutta pikkusen autoin sitä. No nyt edellinen meni punaisia päin, niin nyt mä joudun sitten jarrulla himmaamaan tähän punaisiin valoihin. Tämä autoholdihan on tässä ihan mahtava kanssa, että kun sä pysähdyt jarrun kanssa, niin sittenhän se pysyy, ei tarvitse pitää jarrupoljinta pohjassa. Kaiken kaikkiaan tähän Ioniqiin on äärettömän tyytyväinen, että mulla on ollut suht hyviä autoja, monta Lexuksia, monta eri mallia ja muuta, ja ne on ollut ihan hyviä, mutta
melkein sanoisin, että kyllä tää niinku paras on tähän mennessä. Ja se mitä mäkin nyt on hyödyntänyt jonkun verran, niin on se microcamping, eli tuossa pystyy nukkumaan tuossa takatilassa hyvin ja yöksi laittaa sitten sen camping-moodin päälle. Mutta niin kuin tässäkin tän pikkusen liian oikealla tätä kaistaa kulkee, mutta ja tuolla kilkuttelee tuota nopeuskameraa. Mutta sehän on niinku vakiokartta-ominaisuus. Nyt aletaan olla kotosalla, niin lopettelen videota ennen kuin pääsen kotipihaan ja toivottavasti tää nyt selkeytti, että mikä tää on, koska voin vain suositella, ei mitään negatiivista sanottavaa. Ja vastailen kysymyksiin, jos osaan vastata johonkin. Ja just esimerkiksi toi ChatGPT-tekoäly, niin se osaa kyllä aika hyvin vastata ihan melkein mihin vaan tähänkin liittyviin kysymyksiin. Pois en antais. Autoa en sen takia lähde vaihtamaan, kun tämä on nyt tässä toimii näin hyvin, niin ei muuta kuin hyvää kesän alkua. Nauhoitettuahan tää nyt on sitten kesäkuun juhannuksen jälkeen 2026. Et kun varmasti päivittyy nämä ohjelmat.